riitelyä, nokittelua ja syyttelyä. Yhteisesti sovittu linja ei pidä. EU:n ennallistamisasetus repii pahasti hallituksen rivejä. Vaaleihin on vielä aikaa, mutta hallituksella näyttää olevan puhti ja happi lopussa. Keskusta potee kannatustuskaa, vihreiden ja vasemmistoliiton riveistä sataa kritiikkiä pääministeri Sanna Marinia kohtaan. Miltä tämä näyttää oppositiosta käsin? Onko kyse lopulta vain poliittisesta teatterista? Kysytään kokoomuksen Timo Heinoselta. Timo Heinonen, tervetuloa. Kiitoksia paljon. Nyt on aika, sanotaanko, että semmoinen vauhdikas viikko ollut eduskunnassa. Ja kun olet oppositiosta käsi seurannut tätä hallituksen touhua, niin kuinka sekaisin hallituksen rivit ovat? No kyllä ne näyttää nyt tämän välikysymysaiheen, itse asiassa tämän koko EU:n ennallistamisasetuksen, joka koskee siis metsiä, peltoja, mutta myös rakennettua ympäristöä, niin sen osalta olevan hyvin sekaisin. Ja tämä on tälle hallitukselle vaikea kysymys. Tokkopa se on kohtalon kysymys, kun perjantaina tästä äänestetään. Mä itse uskoin, että kepu ei tässä pettäisi, mutta pahasti näyttää siltä, että pettää. Kuinka paljon tässä on sitten kyse lopulta hallituskriisistä vai mikä on tämmöisen poliittisen teatterin osuus? No kyllä tässä nyt tietysti vaaleihin on kovin lyhyt aika. Ja keskustassa varmasti on seurattu, niin kuin kaikissa puolueissa, kalluppeja. Ja välillä niitä, varsinkin silloin kun ne on alhaalla, niin niitä seurataan hyvinkin vakavalla mielellä. Ja tietysti Annika Saarikon aikana keskusta on niin kuin kutistunut entisestään ja nyt sinnittelee siellä 10% kannatusrajalla pelko, että se menee alle. Ja vaalittu on niin lähellä, niin kyllä tässä alkaa nyt olla myös sen tyyppisiä niin kuin elementtejä, että varmasti siellä aika moni miettii, että miten käy vaaleissa puolueelle, miten käy vaaleissa henkilökohtaisesti, ja tämä luo aivan poikkeuksellisen tilanteen tähän. Ja samoja ongelmia, samoja haasteita on myös vihreillä, jotka ovat tässä niin kuin toisena palana, ja sen takia tämä on tälle hallitukselle hyvin vaikea kysymys. Tällä kärjistetysti voi sanoa, että hallituksen rivit on nyt revennyt välikysymysvastauksen sanamuotojen viilauksessa, niin mistä tämä kertoo? No tämä kertoo tämän hallituksen johtajuuden puutteesta. Tämä hallitus on ollut ihan hyvä, pääministeri Marin on ollut kohtuullisen hyvä kriisijohtaja, kun on puhuttu koronan hoidosta, siitä akuutista. Sielläkin toki virheitä tehtiin, niin varmasti kaikki olisivat tehneet, siinä tehtiin ajassa. Samalla lailla Ukrainan Putinin hyökkäyssotaan liittyen on toimittu NATO-kysymyksessä ja monessa muussa on viety hyvin. Mutta sitten tämmöinen yleinen johtajuus on nyt tämä hallituksen niin kuin isoin ongelma. Kaikki kiistat, mitä tämän hallituksen matkalle 3,5 vuoden aikana on tullut, niin ne on ratkaistu rahalla, velkarahalla. Ensin sisäiset, tai ensin ehkä valtion ongelmat, sitten sen jälkeen hallituksen sisäiset ongelmat. Ja joskus sanoin, että aina kun viisikko kokoontui, niin aina miljardi tunnissa meni. Se oli suurin piirtein tahti, kun näitä neuvotteluja on käyty. Mikä sun arvio on siitä, että miten hallitus olisi voinut sitten välttää tämän aika sekavan tilanteen, joka kyllä ihan niin kuin hämmentää kansalaisiakin, että mistä tästä on kyse? No kyllähän tässä se isoin niin kuin puolustuksen, Suomen etujen, suomalaisten metsänomistajien omaisuuden suojan ja näiden puolustaminen, niin se petti kesällä. Mediasta kun luki, niin näytti, että aika meni johonkin muuhun. Ja silloin olisi ollut paikka, niin kuin Ruotsi teki. Ruotsi käytti erilaiset EU-vaikuttamiskeinot hyväkseen ja ilmoitti, että tämä ei kuulu EUlle, me hoidamme tämän paremmin kansallisesti, ja tämä jäi Suomella käyttämättä. No nyt sitten demarien avustaja-armeija on hyökännyt kaikkia liikkuvaa vastaan ja ilmoittaa, että miksi te ette tehnyt sitä ja miksi te ette tehnyt tätä. Itse vähän mietin, että onkohan siinä niin, että pääministeri Marin on aina yleensä vaikeassa paikassa löytänyt syyllisen omasta avustajakunnastaan, ja nyt avustajakunta hyökkää kaikkia muita liikkuvia vastaan, ja se on näkynyt niin kuin tässä keskustelussa poikkeuksellisen vahvasti. No, tämä nyt tilanne näyttää ja hallitus näyttää aika riitaselta, niin onko pääministerin aika heittää hanskat tiskiin ja kävellä presidentin luo eroilmoituksen kanssa? Jos hänellä olisi lentolupakirja, niin varmasti Petteri Orpon sanoi, voisi vähän mukaillen todeta, että nyt olisi aika lämmittää niitä moottoreita. Ehkä mustan Audin
kuljettajille kannattaisi kyllä jo viestiä laittaa, että voisi olla paikka lähteä. Eihän näin tässä tule käymään. Näyttää selvältä, että keskustan pönkä tälle vasemmistohallitukselle on jälleen kerran ostettu. Mikä se hinta on ollut, sitä ei ole vielä kerrottu. Ehkä sen lähiviikot näyttävät. Eli mitä keskusta näissä neuvotteluissa on saanut? Menikö 100, 2 vai 300 miljoonaa vai 0,5 miljardia? Sen aika näyttää. Ja mihin se meni, niin sekin on vielä epäselvä. Ei tämä hallitus tule tähän kaatumaan. En usko sitä. Löytyykö keskustasta selkärankaisia, jotka ilmoittavat, että metsistä päätösvalta kuuluu Suomeen. Me pidämme suomalaisten metsänomistajien puolta. Ja me hoidamme omat metsämme tulevaisuudessakin hyvin ilman, että niitä tullaan ohjailemaan Saksasta, Ranskasta tai Brysselin pöydistä. Toivottavasti Hannu Hoskonen, Mikko Kärnä, muutamat muut ovat niitä viimeisiä suoraselkäisiä, jotka sanovat, että ei metsistä päätösvaltaa EU-pöytiin anneta. Ja tähän liittyen niin hallitus vastaa tänään kokoomuksen ja muun opposition välikysymykseen. Ja välikysymyshän on opposition tärkein ase. Ja myös järein. Järein, kyllä, siitä nimenomaan. Mutta harvoin siihen hallituksen kaatuu. Mm-hmm. Niin nyt sitä on jopa ollut tämmöisissä erilaisissa spekulaatioissa pidetty mahdollisena. Niin, kuinka poikkeuksellista, säkin olet ollut neljättä kautta nyt eduskunnassa, niin kuinka poikkeuksellista se on, että välikysymys horjuttaa näinkin paljon hallitusta? Kyllä tämä hyvin poikkeuksellista on. Yleensä ne välikysymykset tulevat vaikeammiksi täällä hallituskauden loppupuolella ja mennään pienillä marginaaleilla. Mä aika varhaisessa vaiheessa kyllä aavistin sen, että ei keskusta tule tätä hallitusta kaatamaan. Keskusta, jos he haluaisivat metsiä puolustaa ja metsänomistajia puolustaa, niin tämä hallitus kaatuisi. En usko, että keskusta sitä tekee. He ovat sen pönkänsä nyt myyneet vasemmistohallitukselle jälleen kerran. Niin sen takia mä tässä hetki sitten ajattelin, että olisi voinut käydä niin, että vihreät onkin se, joka olisi lähtenyt hallituksesta. Sehän ei toki hallitusta olisi kaatanut, mutta olisi tehnyt tästä äärimmäisen heikon, pienellä marginaalilla toimivan hallituksen, joka ei enää olisi ollut juurikaan toimintakykyinen, olisi ehkä niitä tiettyjä asioita eteenpäin vienyt, ei enää mitään merkittäviä poliittisia niin kuin, isompia kysymyksiä olisi pystynyt ratkomaan, mitä tämä hallitus ei juuri muutenkaan ole pystynyt ratkoon. Mutta nyt näyttää siltä, että kun näitä puheenvuoroja tänään saadaan kuunnella ja tämä lähetys kun tulee ulos, niin me ollaan ne jo kuultu, niin mun oma ajatus on niin, että siinä on Sanna Marinin ääni, mutta keskustan ja vihreiden kieltä. Mikä on se tasapaino, niin se on mielenkiintoista nähdä. Nyt on ennallistamisasetus kiistana, niin miten arvioit, mitä tulee mahdollisesti vielä tämmöisiä vastaavia kiistakapuloita hallitukselle eteen tässä loppuvaalikaudella? No kyllä keskustalle näitä elämän ja kuoleman kysymyksiä on varmasti tämmöiset maasta poistumisverot, minkä he menivät jonkun pönkäkaupan yhteydessä hyväksymään. Ja mä ymmärrän sen, että Sanna Marin on nyt kiukkuinen keskustalle, että keskusta sai jotain niissä neuvotteluissa ja hyväksyi maasta poistumiseksit-veron. Ja nyt kun sitä pitäisi säätää, niin nyt he ovat kertoneet, että he eivät tuekaan sitä. Niin ymmärrän, että se jää siellä niin kuin hiertämään. Se tulee olemaan vaikea kysymys. Ja kyllä siellä aika monta muutakin vaikeaa kysymystä on vielä eteen tulossa. Ja kyllä yksi, mikä mua oikeastaan vähän harmittaa, sen takia, että se koskee niin isoa osaa suomalaisista ja sellaisia, jotka ei pysty itse näistä asioista huolehtimaan, niin on vanhustenhoidon tilanne. Ja se on valitettavasti tämän hallituksen aikana laiminlyöty täydellisesti. Ja se tulee muuten vielä nousemaan isoon keskusteluun. Mitä sitten energiakysymyksessä? Ihmiset on niin kuin tosi isossa ahdingossa sähkön, öljyn, lämmityksen kanssa. Pellettiä ei saa tällä hetkellä juuri lainkaan. Ja sitten autoilu, niin kyllä mä nyt kysyisin, että vähän kertoo keskustan ponnettomuudesta, että he totesivat, että dieselverolle ei ole enää perusteita, että seuraavan hallituksen pitää se poistaa. No miksei ne poista sitä nyt, kun heillä on valta, ja tätä me kyllä peräänkuulutetaan tässä. Voidaan kiteyttää, että mielenkiintoinen kevät, tai loppuvaalikausi on tulossa ainakin, että
Kiitos paljon Timo Heinonen tästä. Kyllä tässä tulee mielenkiintoinen talvi ja varmasti niin, vielä mielenkiintoisempi kevät. Toivotaan, ettei tule muuten ihan hirveän kylmää. Että nämä säätähän on ollut siinä mielessä ihan hyviä, että on annettu vähän myöden näihin lämmityskustannuksiin. Kyllä, tähän on hyvä lopettaa. Kiitoksia. Kiitos.